Hyvää huomenta. Tänään on lauantai, eikä mikä tahansa lauantai, vaan meidän isomman pojan 3-vuotisjuhlat. Hänellä oli synttärit tällä viikolla ja tänään on juhlat. Meillä on tuolla jo ilmapallot. Ja mulla olisi tässä vielä muutama leivontahomma ja pientä siivoilua ennen sitten iltapäivän juhlia. Ainut vaan, että mua ärsyttää ihan hirveästi, koska meidän poika Toivo kaivurisynttäreitä, hän rakastaa työkoneita, rekkoja, kaivureita, kuorma-autoja, traktoreita, ihan niinku kaikkia, kunhan niissä on renkaat ja kuuluu ääntä. Hän toivoi sitten koneteemaisia synttäreitä ja katsottiin yhdessä muutamia teemaan sopivia kakkuja ja muuta, ja hän oli, että joo, että minä haluan konekakun. Ja no, minä sitten tilasin netistä ilmapalloja, mitkä sopi väriltään tähän teemaan, ja kertakäyttöastiat ja vähän pieniä koristeita. En mitenkään hirveästi, koska mä yleensä pyrin menemään lasten juhlissa koristeiden suhteen tosi, tosi minimaalisella. Mutta arvatkaa, ehtikö ne tulla. No, onneksi 3-vuotias on vielä suhteellisen vähän tyytyväinen, ja mulla on tohon kakun päälle on työkoneita, joten toivottavasti nämä nyt on riittävän hyvät työkonesynttärit, mut nyt mun täytyy alkaa leipomaan. Tässä olisi nyt nämä kakkuun tulevat. En laita kaikkia siihen. Ja sitten kakkukynttilä. Otetaanko me kahvipuppejakin? Kahviservettejä. Ja sellaisia servettejä. Sitten olikin jo aika aloittaa juhlat, kun ensimmäiset vieraat saapui. Ja meidän juhlapäivä oli tosi tosi vauhdikas, vieraita riitti. Ja herkut maistu kaikille. Mä olin tosiaan leiponut vaikka mitä herkkuja. Meillä oli tää suklainen kaivurikakku ja sitten oli puolukka rahkakakkua, keksikakkua sekä tollaista mustikkasitruunajuustokakkua. Ja näistä on osasta tulossa ohjeet blogin puolelle, niin sieltä pääsee sitten kurkkaamaan reseptejä näihin herkkuihin. Mä tavoinen. Koska synttärilahjan? Juhlapäivä sujui tosi hienosti, vieraat viihtyi ja meidän pieni synttärisankari sai vaikka mitä ihania lahjoja, mä näytän tässä muutaman. Ja teema oli näissä lahjoissakin hyvin hyvin konepainotteinen. Oli kirjoja ja sitten hän sai värikyniä ja muovailun vahoja ja tietysti työkoneita, esimerkiksi tällaisen ihanan pienen kaivurin.